Kun kevään tullen Goan sää lämpenee lämpenemistään, kuhisevat aurinkorannat turisteja. Kuumuus miellyttää myös osaa paikallisen eläinkunnan edustajia. Käärmeet lähtevät tuolloin liikkeelle, mikä monesti koituu vaivaksi niin hotelliyrittäjille kuin Goan asukkaillekin. Kun käärme luikertelee sisälle kodin nurkkiin, monet turvautuvat asiantuntijan apuun pääsäkseen siitä eroon. When most people see a snake in their house, they just usually smash it. Sometimes what happens is the snake looks so dangerous that they don't want to smash it, so they will try to call someone else to catch it. And that's where I come in the picture. The reason I get so many venomous snake calls is not because there are so many venomous snakes in Goa. It's only because these are the snakes people are worried about killing. I didn't even see the snake. Huh? No, Okay, no problem. Thank you. Roof calls are very tricky because even if you see the snake, it's almost impossible to catch because it just has to go to another side and you can't chase it. Käärmeiden pyydystäjä Rahul Alvarez saa vuoden ympäri viikoittain puhelinsoittoja ihmisiltä, jotka eivät itse uskalla poistaa kotiinsa eksynyttä matelijaa. Rahul rientää pyydystämään käärmeen vain siinä tapauksessa, että se on soiton aikana pysynyt näkyvissä. Sieppaaminen vaatii oman tekniikkansa. It's still there? It's still there. Yeah. Yeah, show you. And how big is it? It's long. I'm not sure how big, but it's big. I'll figure out. Normally snakes are hiding in some places, so I will clear a certain area around that or in front of that, so I have some handling space. And only once I've cleared an area, I've got a place to handle, because I don't know what kind of snake it is. Sometimes I don't get a chance to see it. So I have to be prepared for anything. It might be even a venomous snake. Then I will approach the last section where the snake is hiding. I will try to take that away. And depends on what kind of snake it is, then I will try to handle it and try to get it as quickly as possible inside the bag. Rahul sieppaa käärmeitä pikemminkin intohimosta kuin pelkkänä harrastuksena. Pyydystämisen lisäksi hän kirjoittaa käärmeistä internetsivustollaan sekä julkaisee niistä kirjoja. Hän on myös innokas valokuvaaja ja käyttää matelioita malleinaan. Käärmeet ovat kiehtoneet Rahulia pienestä pitäen. From the time Rahul was very little, in fact a baby, he had some kind of fascination for snakes. I don't know what led to it, but we lived on a farm and snakes were in some sense a part of our lives then. And once or twice a snake crawled into the house and I observed that Rahul, who was then crawled after the snake. He was interested to catch it or look at it. The reason I picked up snakes might have been because they were dangerous. In fact, when I think back, I think that all the animals I wanted to work with were all dangerous, and it was an adrenaline rush, it was a challenge, you know. Goalla elää noin 50 käärmelajia, joista Rahul on työssään törmännyt noin 15. Osa käärmeistä päästetään heti takaisin luontoon. Toiset, kuten tämä boa, matkaavat ensin isäntänsä parissa ympäri Goaa. What I do is I rescue snakes practically for free, but I work with the resorts in South Goa as a consultant where I sometimes train their security staff to handle snakes in emergencies. I do general awareness programs. I do talks for their guests. No, jonkun verran pelkään käärmeitä muuten, tai mä ehkä en pelkää, mutta kammoksun jollakin tavalla. Se ehkä auttaa hiukan pääsemään yli siinä käärmeen pelosta. Onko sä ennen pitänyt käärmettä? En ikinä. Miltä tuntuu? No ei mitenkään pahalta. Seminaareista on turisteille ja paikallisille sekä huvia että hyötyä. It's important because the thing is people still don't know what to do in case you get bitten by a snake. The estimate of the number of people dying in India of snake bite every year is between 30 to 60,000 people. But I believe that 90% of these people could be saved if only they had the right information.